testiin. Oletko aikaisemmin käynyt testissä? En oo. Okei, sä saat jäädä siihen parkkiin. Seisot niillä jalansijoilla, annat koiralle pitkän talun. Tänään on koiran päivä. Se saa nyt tehdä kaikkea sellaista, mitä se ei siviilissä saa tehdä. Hyvä. Eli ei tarvitse totella sua, ja ainoa missä sitten korkeintaan voit pyytää koiraa irrottamaan on se tilanne, jos se roikkuu ommassa kummassa tuomarissa kiinni ja ne ei saa sitä irti. Siinä vaiheessa voit sitten pyytää kauniisti tai ei niin kauniisti koiraa irrottaa. Selvä. Mikäs on kaverin kutsumanimi? Kuro. Okei. En sano vanhoja. Selvä. Ja paljonko hänellä on ikää? 4 vuotta. Pikkuhiljaa rupee sitten aikuistumaan. Jos on nyt ikinä aikuistunut. Joo. Yleensä huumorissa kuulee myöskin niin selkeästi sitten lopettaa sitä touhuumista. Ilmoittaa, että ei ole antanut kuvauksia. Se saa räksyttää, se saa tehdä joo, nyt tosiaan koiran päivää. Joo moi. Sä oot mennyt testiin. Eihän sä kuunnellut mitä toi mamma sanoi sun perintähyödykkeiden poistamisesta. Mutta sitten kannattaa ottaa hylätty testi ja tulla uudestaan testiin, jos meinaa, että noin niinku pallit viedään. Sitten jos tulee... Eikö sit kokeillaan uudestaan ilman palleja? Ei. Kyllä siis toi julmaton sun äiti. On hirveä äiskä. Jonkun pienen narturääpäleen takia meinataan sulta pallit viedä. Niin. Kummallista. Ootappa tää siinä sitten. No voi ei, pysy vaan paikalla. Oi, että se on mahtavaa. Hieno, oi vitsi. Hieno. Voitko se sen? Joo, ja nyt ne ylpeä. Tuos tänne sitten. Saako se vaan mennä? Kattokaa nyt kaikki, kun mä sain sen. No. Oi, kova. Joo. Pankkiin joku meni. Kuro. Hei, täällä. Ei voi se totta. All right. Okei, nyt pistetään tää leikki loppuun ja otetaan isompi lelu käyttöön, niin katsotaan. Oikein kovasti koirhyvä. Hieno! Ja nyt voitte ihan kaikessa rauhassa katsoa, että Kuro nyt vedettiin viikseen vähän pahemman kerran, että se ihan hölmönyt. No niin, ei siinä mitään. Se ei ole enää kiinnostunut siitä. Käy katsomassa tuon surtsin reunassa, että onko niitä lisää. Ja tuut sitten ihan kelkan vierestä itse pitkällä saluttimella ohi. Tommosia ukkoja täällä kohtaa. Sit saat vaihtaa tähän taluttimeen. Mä otan sen sun taluttimeen.
siihen hienosti. Vähän piti nostaa jalkaa. Hieno. Selvä. Kattoo mitä täältä löytyy. Vähän noloa. Sä olit noin topakkana siinä. Sä olit niin häjynä siinä. Se vaan. Et sä ollutkaan tosissaan sitten niin vähän noloa, kun ihmisille noin myönnästä. Et se ollutkaan niin pahasti. Ja sitten vaan pitkällä liinalla liikkeelle. Hyvä, nyt voit ottaa vasta joku lelu ja leikit sitä kaveria siinä. Siinä on kuro. Niin, sä saat sen Oskarin kyllä, jos mamma sanoo, että sä oot niin reppana ja rassukka, niin et sä kyllä tänään ollut yhtään reppana ja rassukkaa, että kyllä äitiin pistetään ihan 6-0. Se oli parhaimmillaan selvästikin täällä. Kyllä se on ainakin niin tämän päivän esitys oli sitä luokkaa, että kyllä se Oskarin siitä ansaitsee. Että koiramaailman Oskarit kun jaetaan, niin tälle tulee ehdottomasti niin paras miespääosa. Okei, eli aloitetaan nyt toimintakyky, eli koiran tarkoituksenmukainen toiminta päivän tempuissa täällä. Eli erikoiskokeena katsotaan toimintakykyä, uhan alla on toi kelkka. Pimeässä huoneessa katsotaan toimintakykyä ilman uhkaa, siellä ei ole muuta kuin se pimeys. Ja toki siinä katsotaan läpi tämän testin, ettei mitään isoja fiboja tuu. Ja täällä on toimintakyky saanut rastin kohtaan +2 hyvä. Ei sillä ollut mitään ongelmaa ratkoa näitä meidän järjestämiä temppuja täällä. Terävyys, eli erikoiskokeena on toi seinä. Katsotaan kuinka aggressiiviseksi koira muuttuu ja kuinka se palautuu. Arvosana on +3, kohtuullinen, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Eli kyllä se siinä ihan yritti hyökkäjän pysäyttää. Sitten sille tuli vähän sellaista, että se meinasi sitä hittomaan läheltä sitä pois, jos toi hullu vaan tulee tosta, mutta siitä se sitten kuitenkin aina kokosi itteensä. Puolustushalu sitten, kuinka se itteensä ohjaajaa puolustaa, kun on yhdessä ohjaajan kanssa tuolla menossa, niin arvosana on +3, kohtuullinen hillitty. Sillä tuli sitä, että se menee eteen taakse. Sitä katsotaan tässä sitä halua, ei opetettuja taitoja tai kykyjä. Eli siinä tulee se pikkasen, että kun tulee vahva hyökkäys tulee sieltä, että hyökkäjä ei niin kuin anna hirveästi periksi, niin se terveellä lailla väistää sitä, mutta sitten taas taisteluhalu ajaa sen tekemään uuden hyökkäyksen siinä ja kyllä sillä halua oli sen kohtuullisen edessä, että sitten kun taidot ja kyvyt loppuu, kun ei ole purukoira, niin silloin se antaa toki periksi ja niin pitääkin. Sitten toi taisteluhalu, eli kuinka se haluaa leukoja ja lihaksiaan käyttää, vastustaa nämä kuvitellut todelliset uhkat. Arvosana on täällä kohdassa +3 suuri. Kyllä se nautti siitä leikistäkin, mutta kyllä se niin kuin joka paikassa niin oli täpöllä koko olemuksellaan mukana. Ja vaikka vähän jossain tilanteessa rupeaa jänskättää, niin aina se sieltä nousee. Ja pirskatti, kyllähän mä taistelen tota hommaa vastaan. Et se oli oikein mukava esitys taisteluhalunkin osalta. Sitten toi hermopuoli, niin arvosana on täällä kohdassa +1, hieman rauhaton. Se oikeastaan, että sillä ei ole hermoissa niinku vikaa, mutta se, missä se kuorma rupesi näkyy, niin oli sitten tuossa seinällä. Et siinä se rupesi pikkasen, kun se tosiaan oli, että totesi, että hitto, että enhän mä tästä pääse mihinkään, että pirskatti mitä. Siinä se rupesi niinku häseltään enämpi.
Että se oikeastaan oli se, missä se rupesi näyttää siltä, että se vähän murenee se kakkosen tasapainoisuus siinä. Ja sama sitten noi laukaukset, kun se rupesi niihin kommentoimaan, että sitä pikkasen otti pattiin jo tässä vaiheessa, että täällä vielä ammuskellaankin. Temperamentti, eli se on tämä koiran huomiokyky ja tarkkaavaisuus, kuinka se sopeutuu muuttuviin tilanteisiin. Arvosana on +3 vilkas. Välillä siinä on sellaista erittäin vilkastakin toimintaa, että se pikkasen tarkkailee edämpi ehkä ympäristöönsä, mutta kokonaisuudeksi niin tulee, tai keskiarvon mukaan sitten tuossa kun katsotaan sitä kokonaisuutta, niin enämpi se on ihan puhtaan vilkas kuin sitten liian vilkas. Sitten tämä Oskarin arvoisuus tässä tulee, eli tämä kovuuspuoli näiden erikoiskokeiden perusteella se on +3 kohtuullisen kova. Ei sillä noin niin haittanut paskan vertaa tässä. No niin. Että se, että ohjaaja pehmeyttä tietenkin on, mutta se on ihan eri asia sitten kun näihin esineellisiin juttuihin tai kannanotot. Mutta noista se ei piitänyt oikeastaan tuon taivaallista, että hajut kiinnostaa tätä herraa kyllä kieltämättä aika hyvin, että se nenäänsä käyttää ja meinaa, että jos ei mutsi kerta mitään ohjeita anna, miten täällä kuljetaan, niin mä sitten vaikka hyödynnän nämä tilanteet haistelemalla ja nostan sopivassa paikassa koipeekin, että toisillakin on jotain luettavaa täällä. Sitten luoksepäästävyys. Se oli niin salakavala, että sitä ei huomattu. Eli +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Ei sillä ollut mitään ongelmaa. Kaikissa tilanteissa ihminen oli ihan mukavaa. Että ei tosiaan ollut hyökkäysten jälkeen mitään jälkikäyntiä eikä sitten tuossa ensitapaamisella myöskään, eikä silloin kun katsottiin, että jos sillä olisi ollut jotain salakavaluutta oikeasti, niin kyllä se olisi näkynyt sitten noissa kaikissa tilanteissa. Sitten nämä laukaukset, niin täällä on 1 plussalla paukkuärtysä, se rupesi kiroilemaan niille. No siinä näkyy se, että siinä on taistelutahtoa, mikä nousee sieltä, että se kyrskotti täällä tarvii enää mitään ruveta paukuttelemaan. Mutta kuitenkin se on ihan hyväksyttävissä oleva kun se on plussan puolella toi arvosana. Sitten me saatiin pluspisteitä 215 ja miinuksia ei tullut ollenkaan. Et kannattaa se kotiin viedä. Joo! Ja harkitse nyt niiden pallojen poistoa vielä. Siellä on terveyspuolen suvussa niin paljon, että on pakko pistää pois.